Meillä on Suomen tasavallassa 13. presidentti Kai Jörän Alexander Stubb, arvojohtaja, vai onko? Mitä mieltä? Onko mielestä Aleksin hommat alkanut hyvin? No, mä nyt ehkä ajattelisin tämän maan tämmöistä kaoottista tilannetta, mikä tässä on nyt menossa tällä hetkellä. Ja sitten mä jotenkin mielään, että presidentti on semmoinen tietynlainen niin kuin kansakunnan isä, mm. ja jonka puoleen sitten käännytään, kuuluu se sitten hänen tehtäviinsä tai ei sanoa mielipiteitä johonkin asioihin, niin ehkä nyt tämä lakkotilanne, mikä tässä on menossa ja tämä työtaistelurintaman tilanne, niin, niin tota, se on semmoinen, mihin varmaan moni kaipaisi jonkunnäköistä kannanottoa. Niin tai jotain jota semmoista rauhoittavaa isällistä, niin. Niin kuin, että jotenkin ni Niinistössä ainakin mulla on, että niinku, hänestä tuli semmoinen rauhallinen olo jotenkin, rauhoittava, niin semmoinen läsnä oleva jotenkin isällinen hahmo. Voisi olla äidillinenkin hahmo, en mä sano sitä, mutta mutta ehkä Stubilta olisi nyt kaivannut jo tässä vaiheessa, niin kuin sä sanoit, että tavallaan, että tässä on aika, on niin kuin puhetta valtion taloudesta ja sitten on lakkoja paljon käynnissä ja tälleen näin, ja Stub on, on tavallaan, on jopa eksplisiittisesti kieltäytynyt kommentoimasta lakkoasioita? Onko se sitten, mitä sä veikkaat, että onko se, että ei, kun hän tavallaan, hänet on nyt valittu presidentiksi, niin onko se sitten vaan, että ei vielä uskalla tai halua tai niin kuin, että jotenkin kaipaisi kuitenkin semmoista? Niin siis kyllähän nyt olisi oiva paikka ottaa semmoinen tietty rooli ja, mm. ja niin kuin just johtajuus, kun tilanne on, mikä on, niin sitten jyrähtää siihen jotain. Että niin. on se on ihan tarjottu niin kuin hopealautaselta niin. hänelle. Niin, että, niin ja nyt olisi tällainen kolmen pointin paikka olisi niin kuin nyt esimerkiksi. Tuli se edes yksi pointti, niin, niin kyllä, se olisi kyllä. paljon. Joo. Joo. Mutta minusta tuntuu, että hän menee nyt aika paljon sen ulkopolitiikan taakse, että se on presidentin tehtävä, niin minä olen nyt täällä, mutta kyllä sitten presidentti on se kansakunnan johtaja. Niin kuitenkin. kyllä, kyllä. Niinistö oli yhtä lailla, kyllä hänen ihan samanlainen presidenttiys, hänelläkin oli samat niin kuin tavallaan mandaatit toimia kuin nyt Stubilla on, mutta että sehän on niin kuin valinta, että Niinistö on jotenkin, ainakin ei että mitenkään suunapäänä ollut, mutta sillä harkiten, kun on ollut tiettyjä tilanteita, niin hän on astunut esiin ja musta to toimii jotenkin tosi hienosti. Mutta mä en sitten tiedä, liittyykö tämä ulkopolitiikan taakse piiloutuminen tähän Aleksanderin F-sanaan, mitä hän ei pelkää käyttää. Eli kun hän käyttää tätä federaatioa, ja mm. hän, hän on hyvin tämmöinen EU-myönteinen, niin, EU mm. niin tota, ajatteleeko hän sitten, että se palvelee enemmän hänen tarkoitusperiaan, niin kuin olla siellä pelaajana ulkopolitiikassa, kun sitten keskittyä nyt tämän pienen kansakunnan asioihin. Koska mm. hän on pahoitellut sitä, oliko se vuonna 2008, että valitettavasti EU koostuu kansallisvaltioista. Okay. Ja mun mielestä se on niin jotenkin jännä ristiriita, että Suomessa on aina arvostettu yli kaiken itsenäisyyttä Kyllä. ja veteraaneja mm. ja ihan siis syystä. Jou. Niin se on sitten jännä, että nyt meillä on sellainen maanjohtaja, joka sitten kuitenkin ajaa sitä asiaa. Että niin. Tai on ainakin ajanut, että EU mm. olisi äh, tämmöinen... Niin Liittovaltio. Niin, liittovaltio kyllä, kyllä. nimenomaan. Joo, joo. Ja sitten olen nyt lukenut jotain semmoisia kommentteja, että joo, no niin on jenkitkin, mutta se on niinku eri asiat. Onko yksi oh. kansa vai oh. sitten monta eri kansakuntaa koitetaan niinku sinne samaan otsikon alle. että Se ei ihan ehkä toimi. Ei, ja sitten jotenkin niinku se, että jenkkien tuominen, tavallaan, en mä tiedä, onko jenkit sitten jonkun niinku toimiva systeemi. Et, kyllä mä tiedän, että siellä on osavaltiot, mutta et, kyllä siinä tiettyä ongelma, ongel, ongel, ongelmatiikkaa tai problematiikkaa siinäkin on. Mutta tota, onko tässä, niinku, eli onko tässä onko Alexander sitten VH on asialla tai joku, onko tämä niinku suurpääoman. Ja että jos otetaan vielä salaliittoja, niin, niin tavallaan sehän on vitsikästä yksi salaliitto, mikä on johtajista, että on tämmöinen liskoihmis tota, tota, teoria, että, että jotkut maailmanjohtajat on tota, reptiliaaneja. Niin kyllä mä, Alex on ainakin sen verran tiukas kunnossa, että jos Suomessa pitäisi kaksi ihmistä nimetä, ketkä voisi olla reptiliaaneja, niin mä sanoisin, että Alexander Stubb ja Anne Berner voisi olla vahvoilla, mutta mä en olisi usko tähän salaliittoteoriaan, niin ei kannata, ei kannata tosissaan. Niin, mutta mä muistan joskus, kun sä kerroit, että sä olit ollut jossain samoissa häissä. Joo, Patrik on ollut seurapiiri häissä ja tota, mä ollut ihan, tota, ihan tota, niin sanotusti, no tämä kuulostaa tyhmät, mutta tappi tuntomalla tota Aleksin, Alexin lähellä. Ja oli kyllä, täytyy sanoa, että siis en koskenut, mutta mulla on valokuva hänen pohkeistaan ja pakaroistaan, siis puvun sisällä, housujen sisällä. Ja tota, se oli, hän on silloin pääministeri, niin oli, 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 tikis, oli kyllä tikis kunnossa. Mutta siis eikö sä nyt tajua, että sä olisit voinut... Politiikan käydä... igipop, politiikan igipop. Niin, mutta mietin, että sä olisit voinut käydä halaamassa ja vähän kokeilla sieltä paidanalta, tuntuuko huomut? Niin, niin. mutta en silloin vielä ollut kuullut tästä näin. Mä olin vasta silloin se oli Jeffrey Epstein salaliittoteorian, joka on muuten osoittautui todeksi. Niin, mutta mullakin on ihan oma salaliittoteoria no. stupista. Se on sellainen, että koska hän on nyt tämmöinen niinku EU-nihailija ja, mm. ja federaation niinku mm. puolesta puhuja ja sen lä, ehkä läpiajaja tai ainakin ollut, mutta mun salaliitossa hän on sitä edelleen. Mm. Niin, tota, niin mä uskon, että tämä presidenttius on vain yksi steppi nyt matkalla, hänen niinku matkallaan, urallaan, koska hän tavoittelee tämmöistä, että hänestä tulee koko EUn, siis tämän federaation, tämmöinen keisari. Okei. Okay. Joo, että mä ajattelen, että se on niinku se... Hänen niinku, se päämäärä on se, että niin se tämä on vain pikku välietappi. Kyllä, tämä on välietappi, koska hän on duunissa tehnyt jo taustatyössä siellä mm. EU-ssa mm. Ja, ja siellä ollut duunissa ja hän sitten saa tämän pressan mm. prinikan tuohon noin mm. rintapielinsä. Siis tämä on ihan hyvin mahdollista. Mutta jos palataan vielä takaisin siihen Suomen presidenttiin, jolla hmm. ollaan tässä hetkessä vielä, niin, niin mitä se, kun mä, mua yllätyin vähän siitä, joka tavallaan musta ihan, tavallaan ihan ele, että Haavisto ja Stubbo oli sopinut keskenään, että sitten kun vaalit on ratkennut, niin jompikumpi vierailee sitten voittajan vaalivalvoja, se ikään kuin kansaa vähän yhdistävänä tekijänä, mutta et, tavallaan se on tietysti hieno ele, mutta sitten tavallaan, että onko Alexander Stubbo, että et, hän on aika niin kuin, hän on suomenruotsalainen, hän on aika, aika seurapiireistä tietyllä tavalla, että, et voiko hänestä edes ylipäätään tulla koko kansan presidentti noin niin kuin, samalla tavalla kuin Sauli Niinistöstä tuli. No mutta hei, sitten hän käy kuitenkin leffassa vaimon kanssa katsomassa myrskyluodon Maijaa ja sitten hän käy hiihtelemässä tuolla noin ja mm. sortsit jalassa osallistuu kaikkiin triatloneihin ja muihin ja, ja, hänellä on selvästi joku niin, että Kaukaan joo, on joo mieltä, hänellä, kun... mutta hänellä on joku ihmeen kieroutunut kiintymyssuhde näihin sortseihin, kun Mika Tommolan vaalitentissä hän otti silloin moneen kertaan puheeksi nämä sortsit, ja sitten jos hänestä tulee presidentti, niin sitten hän ei voi sortseihin enää pukeutua. Okay. En tiedä miksi hän jotenkin viittasi, että kun tässä modernissa niin kuin demokratiassa mm. ei, se ei ole soveliasta. Niin, mutta Mut eikö jos... hänellä ollut, eikö se ollut joku kohu? Eikö se ollut joku kohu, kun se oli pääministeri, niin sitä paheksutti niin perkeleesti, kun se oli tullut johonkin kesätilaisuuteen sortseissa? Ai joo, mutta niin mut, mut nyt mä kyllä joo. taas pahoitin mieleeni miesten puolesta, koska miksi Sanna-Marin voisit hiihdellä valkoiset jumppakoksut niin kuin naiset ja miehet, niin, niin, vaikka on pääministereitä ollut nimenomaan, molemmat. Nimenomaan, nimenomaan. Niin, no, vielä sanonut sitten Stubista, niin mikä tavallaan häiritsee myös tosi paljon, ja se ei ole Alexander Stubin vika, on se, että, et kun siinä on ne kaksi B:tä ja sitten se ei ole Stub, eikä se ole Stub, eikä ole semmoista kirjaa, joku pehmeä ja kova B. Meillä, meillä on B, on Aakkosten toinen kirja, ja sitten on P, niin kuin Patrick. Niin miksi koulussa opetetaan vieläkin lapsille pehmeä ja kova B, paitsi P, vai mitä helvettiä se onkaan? Ei, ei se niin kuin opeta mitään. Joo, no, tämä oli ihan yksi Joo, mä suutuin tästä. Joo, lio, todellakin, jo. todellakin. Eh, nyt jatkossa, kun mä haluan ärsyttää samallaan, kun sä saat matrikit. Joo. <laughs> Ni, no, on hieman, ei kun sit R, but lick. Okei. Niin se on sit, niin, vielä parempi. Hei, kiitos tästä. Sä oot selvästi hionnut tuota pitkään. Joo, joo. Jo. mutta nyt takaisin aiheeseen. Joo, jo, mutta niistä sor sortseista vielä, kato nyt mulla. Joo, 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 joo. Niin, tota, niin, siis mun mielestä se olisi nyt jotenkin todellista semmoista tasa-arvoa ja, ja ehkä jopa tämän modernin demokratian mukaista, että tässä nyt ajetaan näitä kaikkia sukupuolihömpötyksiä ja voket on valloilla ja näin. Niin mitäs jos Tup olisi pressan linnan vastaanotolla sitten kuudes päivä joulukuuta, niin hänellä voisi olla tota sortsit ja sitten korkkarit. No esimerkiksi, tai sitten, no joo, joo kyllä, kyllä. No, miksei, ei, mutta mä, jotenkin, mä, en tiedä miksi, mutta mulla tuli heti mieleen ne on niin väkivaltaverkkarit, jos se on Adidaksen nappiverkkarit, niin se Vaimohakka on. Ja liek, liekkipipoja, sitten noin nopeet lasit. Vai Peter, semmoinen verkkopaita, niin, niin, niin. Ja vähän niin ravistellaan tätä instituutiota. Mutta siis mä, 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 ajattelin, että olisi vienyt tätä siihen suuntaan, tähän kesä, kesäratasuuntaan, että olisi sitten niinku kultaranta kultarantakohu, että siellä olisi siltsunkaan vedetty jotain No ei, ei mitään, tämä villi mielikuvitus, mutta tavallaan, että, että, se olisi kanssa aika siistiä, mutta I doubt it, ei tule tapahtuu. Ei tapahtumaan. olen, Alex on aika, aika tarkka, Tota, julkisuuskuvastaan, ja ehkä tuommoista ei tapahtuisi. Joo, ja tuosta puheen ollen mua jotenkin nauratti, kun luin Seiskan juttua tästä. Se oli mun mielestä toisen kierroksen aikaan. Mm. Niin se, he oli sitten myös haavisto haastatellut grillanneet. Okay. No sitten stup oli saalistettu jostain hiihtoladulta, kun häntä ei ollut muuten sitten tavoitettu, niin sitten toimittaja oli sinnikäs ja päättänyt, että hän kaivaa sen, mistä vaan löytää, ja saa sen sa tähän samaan tenttiin sitten, missä haavistukin on ollut. Niin yksi kysymys sitten veti Stupin tota, kupin ihan täysin nurin. No mikä se oli? Ja se oli viimeinen kysymys, että, että mitä seksi sinulle merkitsee? No tämä on niin jotenkin mielenkiintoista, kun puhuttiin tästä Stupin johtajuudesta, mm -hmm. niin, niin, se, että valtion päämiehen akilleen kantapää on se, että joku sanoo sanan seksi ja kysyy siitä tälle henkko, niin Stuphan meni ihan pois tuolalta ja no nyt, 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 nyt menee liian pitkälle ja, niin. ja sitten hän oli luikkunut sinne vaimonsa viereen ja mm -hmm. sitten luonut vielä paheksovia katseita sinne niin, mutta on se tuo suuntaan. Niin, kysymys? Onko niin. se Hän voi sanoa, että se on vaikka mulle merkityksellinen parisuhteessa läheisyyden muoto. Kuka Ei, e, kukaan kysynyt, et, että, että kairaat se kakkoseen vai mitä sä teet? Niin, kun, niin tai että Että kysytty siltä niin, Nimenomaan, että ei sun tarvitse alkaa selittää, että no lauantaisin sitten saunen jälkeen saa ei, vallit ja Ja ei, niin olla samaa paikallan. mieltä, että ehkä toi ei ole niin kuin, mitä me tehdään tuolla tiedolla. Ehkä tavallaan vähän turha kysymys, mutta Mä tiedän, pointsit olisi saanut siltä, että olisi vastannut siihen jotain, vaikka ihan tällä diplomaattisesti, Mutta, että on läheisyyttä. Nimen nimenomaan mun mielestä se ei sen takia ollut mm. turha kysymys, koska siinä nimenomaan tuolla siis painet, on niin kuin siinä mm. mitataan, kuin kuinka supliikki mm. sä oot, mm. miten niin yllättävinkin asioihin sä pystyt jotenkin fiksusti vastaamaan, ehkä heittäen kuin läpän tai jotain, eikä sillä, että ihan oikeasti se osuu niin pahasti, että sä poistut siitä tilanteesta takavaisemmalla. Niin hänhän niinku pahastu. hän, hän loukkaantui. Kyllä niin kuin ainakin mitä, mitä mä oon tulkinut sitä klippiä, niin hän on niin tavallaan pöyristyi siitä jollakin tavalla. Tai no joo, mutta. Ja sitten se, että, että jos sä nyt on tosi kansa, koska kyllähän yrittää samalla ehkä kuin Halonenkin niin murtaa niin. Tätä, nyt tätä jakoa tässä No ei toivottavasti tavalla kuin Halonen. no ei, mutta, mutta siis tarkoitan samalla tavalla sillä, joo, että joo, joo. Nyt vähän jalkautua sinne, ja mennä kyllä. katsoa sinne leffaan no, ja, ja se, näin. Alexin on pakko tehdä niin, koska hän on kuitenkin aika niin kuin herraskainen hahmo. on mittatilauspuvut ja kaikki. Tätä. Et mä mietin sitä, että miten hänestä tulee koko kansan presidentti. Että hän on suomenruotsalainen, tosi pienistä piireistä. Ja siis mikä mua eniten, hän on IFK-mies. Niin tavallaan tämmöiset asiat niin kuin voi tulla vastaan. Mikäs, mikäs mies sä nyt olitkaan? no, mitä niinku, no, jääkiekkojoukkueisiin tulee. Mä luulen, että sä kysyt, se vasta panomies, mutta tota, ei puhuta. Ei puhuta no, jääurheilussa ei, ei, nyt. Ei, joo, ei. joo tota, Helsingin jokerit. <laughs> joo, okei. No, mutta jos hän kävisi jossain jokeritten matsissa, niin tulisiko sulle sitten vähän niinku en mä tiedä, mutta mä voin kertoa hauska jokerimatsin anekdootin nopeasti, ihan nopeasti. Tähän liittyy Paavo Arhimäki ja Harkimon yksi poika. Mä oon nähnyt sellaisen tilanteen, kun Harkimon nuorin poika oli tota, keräämässä, sen joukkueelle oli keräämässä jokereiden johonkin ulkomaan matkaa pelireissulle rahaa. Ja se Paavo Arhimäki on silloin kulttuuriministeri, hän käy jokereiden peleissä. Niin semmoinen tilanne, että siellä on pikkupoika, pikku, pikku, poika, selässä lukee Harkimo ja joku pelinumero, ja sitten se on tälleen sille tolle Arhimäelle, että voitko lahjoittaa vähän nuorten urheiluun, niin ei pystynyt, ei pystynyt, koska ja se sen, että mä en jätä tätä nyt roikkuutta tätä asiaa, niin hän sen sillä, että, että kun hän on ministerin niin hän ei voi tavallaan nyt suosia mitään joukkuetta. Mutta se asetelma, jos mä olisi ollut sit anteeksi nyt e, tota, että jos että se asetelma, niin olisi saanut valokuvan, niin se olisi ollut mahtavaa. Siis se olisi Arhimoa ihan... ja lipas tälle ja sitten Arhimäki siinä ihottomassaan siellä tota, hikoilemassa. Toi olisi ollut ihan <laughs> jo, siis niin kun, winner. Kyllä, todella, kyllä yksi hienoimmista jääkiekko muista. Mutta se vielä nyt tästä niin kun, ää... Stupin, niin kuin että miten hän koittaa nyt tälle kansan pariin tulla ja jotenkin mm. itsestään tehdä lähestyttävämmän, niin mä nyt palaa vielä tuohon kysymykseen, mikä hänelle esitettiin, että mun mielestä toi sitten paljastaa just tällaiset kysymykset ja tilanteet mm. paljastaa sen todellisen luonteen, että, että onko se just semmoinen herraskainen, pidettyväinen mm. siellä omassa näin mm. näennäisesti mm. laskeudut hetkeksi aikaa tänne meidän niin kuin rahvaan pariin, niin. koska kyllä sun pitää sitten kestää, siellä voi tapahtua ihan mitä vaan tilanteita, tai niin. en mä tiedä, onhan nyt niin. pressalla niin kuin omat turvajärjestelyt, mutta aito johtaja on sellainen, että ihan sama mitä tapahtuu, niin se ei se ilmekään silleen värähdä, että se voi hetken niin. tuumausta on ottaa ja sit sä, sulla on mielipide ja sä sanot sen ja sä seisot sen takana, etkä sä nyt kaadu johonkin pikku Kyllä. No joo, ei mitään. Mutta pidetään herrat herroina ja rengit renkeinä.